No niin, moro vaan, se olisi Litchi PvP täällä ja nyt olisi sitten Hunger, Hunger Games tai Survival Games, en tiedä miksi tätä sanotaan, mutta olisi jälkikommentaari tosiaan, että tää on pelattu tuossa niin vähän aika sitten ja nyt mä sitten vedän jälkikommentarilla tämän, koska aluksi äänet vähän niin kuin kusasivat tässä ja sitten pakko vetää näin, no siinä oli joku Soppa HD, kun se oli joku Magiasoppa HD kuoli siinä ja sitten mennään tähän tuulimyllyyn. Yksi chesti. Ja joo. Siitä tavarat. Onkea ja miekkaa ja sitten failari. Failari PvP03. Joku tällainen. Sitten on joo. Sitten syödään vähän ja sieltä tulee seuraava. Tää on joku MXU Olks. Ja tässä vaiheessa mä kiipeen tänne ylös, en tiedä miksi, mutta mä hyppäsin tonne, koska mä luulin, että tossa oli chesti, mutta siinä ei ollut. Jotenka, niin. Sitten mä vähän käyn kattoo, jos täällä olisi jotain, mutta ei siellä tuolla ei vissiin kauheasti ole mitään sellainen, ei siellä ole oikein pelaaja tai mitään. Sitten mä päätin tästä mennä takaisin sinne, kyllä. Noin, sitten täältä ei päässytkään, jahas. Pitää kiertää tuolta kauempaa. Tai no, kauempaa ja kauempaa. Sitten siinä on yksi kuollut. Mä luulin, että tuolla joku, mutta sekin oli toi mun tapama. Mikä ton nimi nyt oli, joku Magiasoppa, kun se nyt oli. Sitten siitä vähän paremmin, tai no en mä tiedä, auttaako noi kengät nyt auttanut mitään. Sitten on sieltä tullaan, tää raidataan tällä, tai yritetään etsiä täältä näitä tai chestejä, mutta ei täältä näyttänyt kauheasti löytyvän mitään. Sitten juostaan taas. Tässä on muuten ihan pieni tommonen speed-up, että, tai mikä onkaan, että saa vähän nopeammin tämän, kun mutta taas joku 7 minuuttia, niin juu, ei jaksa sellaista. Tehdä sitten chest tyhjä. Mä muistaisin, että tuolta tulisi kohta yksi, tai tuolla olisi joku. Juu. Siellä menee joo. Siitä se menee tuonne taloon. Sitten siellä on joku toinenkin jätkä. Eka me otetaan tämä. Sitten meille jää 6 HP tästä näin. Saatiin vähän parempaa kamaa. Sitten toinen kikki tulee puun takana. Tää oli aika lähellä kuolla, kun no, sekin kuoli kuitenkin siitä. Sitten meillä on jo 5 tappoa tässä vaiheessa. Muistaakseni saan joku 9-8 tappoa tästä jotain. Sinne tulee supli. Mä jään luottaamaan tässä jotakin turhaa tavaraa. Jota mä en kuitenkaan saa. Ja chestplate, mutta ei se auttanut paljon mitään. Tai korkeintaan puolen. Tehtiin nyt katsoa kunnolla. Sitten täällä oli nää Bokikiki, Mikkimasa ja Junson lisäksi. Pelaat sitten siinä joku, onko tää nyt toi Bokikiki, se kuoli. Sitten luotataan hetki. Pitäis kohta mennä jo suplille, mutta kun siellä ei vähän niinku ei tuu ketään sinne tai niin. Sitten tässä kun mä yritin ottaa näitä kenkiä, niin mä heitin ne kengätkin pois. Mä tapoin Junson vielä tästä. Nyt oli 7. Joo, eli 8 tappoa tulee tässä. Jahas, ja sitten mennään. Täältä mä sit sain ne kengät, ettei siinä nyt sitten pahemmin ollut mitään epäonnistumista tai mitään vastaavaa. Sitten mä käyn hakemaan sen kompassin sieltä, koska et löytää sen pelaajan, ton Mikkimasan, tai niin. Sitten vähän tossa noin, tuon otetaan, että se tulee siihen, nyt se tuli ja sitten eka 50 vai 90, ei näe, tosta on vähän huono kuva lahtu tässä mulla, mutta kun mä jälkikommentarioitiin tässä nyt vähän noin meni sössötyksen puolelle. Sitten tästä vuorelta se on spawnilla sitten lopussa, että
Joo, siellä se menee. Tuossa on spawn ihan vieressä. Niin kuin monet varmasti näkee. Se menee tonne taloon. Se just ehtii tollain niinku reagoimaan muuhun. Mä olin tosi yhdessä vaiheessa kombos, mutta sitten tuossa lopussa otti vahingossa joku frisirodin käteen. Niin, tai en tiedä oliko vahinko, mutta otti kuitenkin, niin se oli vähän moka. Tai siitä ei edes kannattanut ehkä tehdä, mutta se oli tosiaan tältä erää tää homma ja se olisi varmaan sitten moro.